Nu kan vi alla balla med oss! Galla balla med oss! Nu kan vi alla balla med oss! Ei teillä ole mitään asetta siinä. No ei ole. Viikon sisällä käsitelty sinun kohdalta nyt käytännössä 5 erillistä tapausta. Joo, ymmärrän. 2 näitä huumausainejuttuja, plus 2 valitusta, plus tämä tämänpäiväinen. Niin tällä perusteella tuossa päällystön kanssa keskusteltu, niin ajateltiin antaa sulle pieni tämmöinen joululoma. Mm-hmm. Eli tästä hetkestä lähtien niin olet hyllytetty omasta työstäsi ja voit palata töihin 2.1.2022. Ai vittu! Aha, tämä selvä. Et nyt ota ihan niin rauhoittumisena tämä homma. Että siis kun tänään Varjon kanssa keskusteltiin pitkä tovi, että sulla on mennyt hommat helvetin hyvin, kun sait ne YK-nappulat sinne. Mm. Ja nyt se on taas alkanut mennä vähän niin kuin alaväkkeen kohti. Joo. Ymmärrän, ymmärrän. Niin. Mä annan sinne vielä pari pamauttamaan. No ei oo ehkä hyvä, tässä saattaa olla. Tästä taaksepäin. Joo. Vitu Martsa, kun se ampu. Mitä vittua? Vittu, kun Martsa ampu. Kun se nähdään vaan. Vittu, ei se varmaa. Röprikuis. Riksin partia voi ottaa ton viimeisimmän viestin. Hei vittu, se on tälle Riksi ja kentänjohtopartiolla on torilla vähän ihmisen jututusta. Millä vitulla? Kosia vähän tuon. Mennä. Lätte. Ai ja Dolsen Bardio matkalla. Lambardio matkalla. Nyt vittu. Kenen mukaan te partiot? Ja. Mennäpä. No jos tähtitorttua saisi jouluksi. Oho. Mikäs se semmonen on? Taitaa löytyä arvokuulustelija alapäästä. Mikä vittua? Ai selvä. Milloin olet viimeksi tyydyttänyt itseäsi? No kieltämättä joku arvon leidi tyydytti tossa pari päivää sitten, en oo kirkinyt sen jälkeen. Itomme vahvistuko. Tahtoisin. Apua. Se on nuusko. No. Terve! Vittu rantits! Hei vittu ja vanha-aikaisen! Mä olin ihan kuumana täällä, kun jengi huutaa tästä ja sitten täällä astuu vielä koko paskan johtaja tuohon samaan ansaan. Anmod. Ei jumalauta, Sami. No mä oon...
Ja Karul joutui lopettaa vuoron tähän. Kuitti Karhu, kiitoksia. Ja keskimotori kohti lantta. Vittu!